Käydään läpi loppukokeen tehtävät. Ensimmäisessä tehtävässä täytyy sieventää murtolukulauseketta. Osoittajassa on 2 murtolukua, joiden erotus voidaan laskea, kunhan nämä on aluksi muutettu samannimisiksi. Toisessa murtoluvussa on nimittäessä 7, joten lavennetaan ensimmäistä murtolukua 7. Ensimmäisessä murtoluvussa on nimittäessä 10, joten lavennetaan toista murtolukua 10. Siis ensimmäisen murtoluvun osoittaja ja nimittäjä kumpikin kerrotaan 7, jolloin tämä murtoluku ei muutu. Ja mitäs tästä saadaan? Saadaan 7 jaettuna 70. Toisessa murtoluvussa on lavennettu 10. 10 kertaa 1 on 10 ja 10 kertaa 7 on 70. No, nyt nämä murtoluvut voidaan yhdistää. Ja paljonko on 7 miinus 10? No, se on -3. Näin voidaan tämä ensimmäinen sulkulauseke sieventää. Toista sulkulauseketta sievennettäessä voidaan tämä luku 1 ottaa täältä ja kirjoittaa muodossa 14 jaettuna 14. Eli tässä tavallaan ajatellaan, että 1 on 1 jaettuna 1 ja sitten lavennetaan 14. 1 on 14 jaettuna 14. No, mitäs saadaan? 2 samannimistä murtolukua, jotka voidaan yhdistää. Ja osoittajaan tulee 15. Nyt on sulkulausekkeet sievennetty. Seuraavaksi tämä murtolukujen jakolasku voidaan muuttaa murtolukujen kertolaskuksi. Eli tämä murtoluku, jolla jaetaan, käännetään se käänteisluvuksi, eli 14 osoittajaa ja 15 nimittäjää. Ja silloin tämä jakolasku muuttuu kertolaskuksi. Siis tehdään kaavalistan tämä operaatio. Nyt täytyisi osalta sieventää tätä. Kannattaa supistaa. Millä voisi supistaa? Täällä on osoittajassa 3. Luku 15 on 3 kertaa 5. Siis voidaan 3 supistaa pois. Voidaanko supistaa jollakin muulla? No, 70 on 7 kertaa 10 ja 14 on 2 kertaa 7. Voidaan siis supistaa 7 pois. Kirjoitetaanpa tämä siististi. Tässä on nämä mainitut asiat kirjoitettu ja muutetaan vielä tämä 10 muotoon 2 kertaa 5. No, nyt supistellaan 3 pois. Niiden tilalle 1, 7 pois, 2 pois. Ja mitä jäi jäljelle? Jäljelle jäi -1 jaettuna 5 kertaa 5, eli 25. Kakkostehtävässä täytyy avata sulut.
No tämä neliölauseke voi kirjoittaa sille, että se on luku kertaa sama luku. Nyt lähdetään tekemään kertolaskuja. Kerrotaan 3x. 3x ja 4. Saadaan 3x kertaa 3x plus 3x kertaa 4. Sitten nelosella kerrotaan 3x ja 4. Saadaan 4 kertaa 3x ja 4 kertaa 4. No, annetaan tämän jälkimmäisen jutun täällä vielä hetken aikaa olla. Lasketaan tämän ensimmäisen jutun kanssa jutut loppuun. No, 3x kertaa 3x on 3 kertaa 3 ja 9. X kertaa x on x toiseen. Sitten tulisi 12x plus 12x plus 16. Tulee 9x toiseen plus 24x plus 16. No sitten sievennellään tätä loppuosaa. 6 kertaa 4x ja 6 kertaa miinus 2 täytyisi laskea. Ollaanpa varovaisia tuon miinusmerkin kanssa. No tulee miinus 6 kertaa 4x on miinus 24x. Sitten miinus 6 kertaa miinus 2 on plus 12. Ja sitten perässä on vielä tämä vitonen tällä. No nämä on yhteensä 17. No niin. No nyt nähdään, että nämä 24x supistuu pois. Ja palikos on 16 plus 17. Ne jos laskee yhteen, niin tulee 33. Eli vastaus on 9x toiseen plus 33. Ratkaistaan toisen asteen yhtälö. No, tässä voidaan käyttää ratkaisukaavaa. X on miinus b plus miinus b toiseen miinus 4 kertaa a kertaa c jaettuna 2a:lla. Ja tässä nämä luvut a, b ja c on semmosia, että jos tämä yhtälö on tätä muotoa, niin silloin täältä voidaan nämä kertoimet lukea. No nyt tässä meidän yhtälössä tuonne voidaan x eteen kirjoittaa 1. Niinpä, mitkäs nämä luvut a, b ja c tässä olisi? No a on 1, b on miinus 4 ja c on 3. Kirjoitetaan nämä luvut a, b ja c tänne kaavaan. Eli tuo b lähtee tuolta pois ja sen paikalle tulee sitten tuo, mikä b on. No b oli se miinus 4. Sitten a lähtee pois. Ja näihin a kohtiin tulee se a-arvo, eli tuo 1. Sitten tuo c lähtee pois ja sinne tulee c-arvo, eli 3. Saatiin sijoitettua. Nyt täytyisi laskea, että mitä tästä tulee. No täällä miinus 4 on 4. Sitten miinus 4 toiseen on sama kuin 4 toiseesta tulee 16. Sitten paljonko on 4 kertaa 3?
se on 12 ja jaetaan 2. No sitten, paljonko on 16 miinus 12? Siitä tulee 4. Eli tämä lauseke sievennee tämmöiseen muotoon. Ja paljonko on 4 juuri 4? 4 juuri 4 on 2. Jaetaan sitten tämä 2 osaan. Tai vieläkin helpommin, paljonko on 4 jaettuna 2? No se on 2. Ja paljonko on sitten 2 jaettuna 2? No se on 1. Eli saatiin, että x on 2 plus miinus 1. No, yksi x-arvo on, jos otetaan plusmerkki, tulee 3. Toinen x-arvo on, jos otetaan miinusmerkki, tulee 1. Eli vastaus olisi, että x on 3 tai x on 1. Nelostehtävässä täytyy ratkaista tämmönen yhtälöpari. No tuosta jälkimmäistä yhtälöstä saadaan, että voidaan tuo 2x siirtää toiselle puolelle. Y on 2 miinus 2x. Nyt tämä y-arvo voidaan ottaa ja sijoittaa tuonne ensimmäiseen yhtälöön y'n paikalle. Eli ensimmäisessä yhtälössä y'n paikalle laitetaan tuo 2 miinus 2x. Nyt tässä yhtälössä on pelkästään x, niin voidaan x ratkaista. 5x plus 6 kertaa 2 on 12. 6 kertaa miinus 2 on miinus 12. Tuli tämmöstä. 5 miinus 12 on miinus 7. Ja jos tämän 12 siirtäisi tuonne toiselle puolelle, niin siellä tulisi 4 miinus 12 on miinus 8. No, voidaan nämä miinusmerkit ottaa pois, kun kerrotaan miinus 1. Ja sitten voidaan jakaa lopuksi 7 ja saada, että x on 8 jaettuna 7. No nyt jos tämän sijoittaa tuonne x:n paikalle, niin tulisi, että y on 2 miinus 2 kertaa 8 jaettuna 7. Eli 2 miinus 16 jaettuna 7. No tuon kakkosen voi kirjoittaa, että se on 14 jaettuna 7. Saadaan miinus 2 jaettuna 7. Noniin, x on selvillä ja y'n arvo on selvillä. Valmis. Vitostehtävässä piti ratkaista x. Ainut tapa, millä pääsee eteenpäin, on, että ottaa logaritmit puolittain. Kannattaa käyttää luonnollista logaritmia, mikä on minusta paras logaritmi. Logaritmeilla on se sääntö, että potenssin saa viedä täältä ulos. Perustuu tähän kaavaan, missä potenssi C saadaan viedä ulos. Saadaan, että 2x ln 7 on
x plus 5 ln 4. No tuolla oikealla puolella voidaan tuo kertolasku tehdä. Sitten kaikki x-termit vasemmalle puolelle. Sitten x yhteiseksi tekijäksi. Täällä oli x ja täällä oli x, niin otettiin x tänne eteen yhteiseksi tekijäksi. No, nyt jos jaetaan tällä lausekkeella, mikä tässä on, jos tämän nimi olisi vaikka iso A ja tällä jaetaan, niin saadaan vastaus. Vastaus on tässä. Kutostehtävässä täytyy sieventää tämmöistä logaritmilauseketta. Nyt tämä luvun 2 voi viedä tänne potenssiksi. Muistetaan laittaa sulut tuohon. Saada, että ln 2x toiseen tuli siihen kohti. No tästä tulee 4x toiseen. Nyt nämä logaritmit voi yhdistää. Tulee yksi logaritmi, missä on tämä 4x toiseen. Ja tämä x tulee tänne nimittäjään. Joku varmaan silloin ajat sitten, mutta me saatiin siihen Holistic Science Publication Archiveen, niin me saatiin siihen nyt ne Matin niitä julkaisuja 3 kappaletta. Joo.